No niin, päivää, tai siis iltaa. Nyt tänään oli vähän, ei ollut oikein mitään. Mä kävin siellä kaupassa ja sieltä tarttu tällaisia eväitä. Sipulia, nakkeja. Ja ei kun hetkinen, näähän mulla oli jo nää pakasten vieläkset. Mulla muuten kävi semmonen feiluri tässä, että mulla oli tommonen kasvispakaste vihannespussi, tai oli se kasviskratiini vai mikä se oli. Ja sitten siinä kävi semmonen juttu, että mä niinku otin sit pussin väärästä päästä kiinni. Se oli siis auki se pussi. Otin väärästä päästä kiinni ja vedin sen ulos pakastimesta, niin ne kaikki levis pitkin lattiaita tänne. Ja sitten mulla on niin paskaset lattiat, että en mä saanut niitä pelastettua, ne meni roskiin se. No siinä oli jotain, mitä siellä oli, joku parisataa grammaa varmaan oli siinä. Ne meni sitten roskiin, mutta kyllä tässä pitäis, no kuolaa tippu. Kyllä tässä nyt pitäis pärjää Mä laitan nyt tän päivän ateriaan yhden sipulin ja kolme nakkia ja sit tosta tästä niin semmonen noin kolmas osa tällaisia uunijuureksia. Noin kolmas osa mä teen pyttipannuun teen niistä ja onneksi ei oo enää kauaa. Kello on, kattokaa, 9. Nyt mulla on valtava kello täällä. Kello on kohta 9 ja onneksi mun pitää nyt klikata RuneScape, ettei vaan logaa ulos. Siellä tykki jotain puhuukin jo siellä. Niin tykki muuten sanoi äsken, että pitää laittaa lisää vlogia, niin mä ajattelin, mä olin vähän kahden vaiheella, että tuleeko tänään vlogi vai ei. Meinas jäädä jo väliin, mutta kun se on niin, jos joku tykkää näitä kattoa ihan oikeesti, niin kyllä mä nyt sen verran voi, se on multa pois. Jos joku haluaa katsoa mun höpinää, turhaa höpinää tässä, niin mikäs siinä, kuvataan pois sitten, niin ihmiset on tyytyväisiä. Mitäs muuta mä keksisin? No nyt mä en keksi enempää, niin rupes ajatus lyömään tyhjää niin sanotusti tässä, että ai niin, mä olin sanomassa tosta, kun kello on nyt 9, niin enää huomenna on siis keskiviikko, sen jälkeen enää yksi päivä. Enää yksi päivä, niin sitten on perjantai. Ja perjantai on siitä hyvä, kun mulla tulee perjantaisen viikkorahaa. Ja nyt mulla on tää kituutus. Mä en tiedä. Mä nyt tuun vähemmällä ruoalla toimeen. Jos sen tuun, niin mä ostin myös. Tässä mulla on pari pakettia valkoisia papuja, sit mulla on soijarouhetta, makaronia, hätätapauksessa pastaa, tai siis spagettia. Että ei tässä nyt, kyllä tässä ruokaa on. Mä ostin vielä ton tollasen tomaattimurskan, niin. Ja kermaa mulla on kanssa tässä. Niin niistä syntyy hyvä kastike noista pavuista, soijarouheista, kermasta ja tomattisoseesta ja sitten makaronia sen kanssa, niin kyllä tässä pärjää. Ostokset maksoi 9 euroa, kun mä kävin kaupassa. Tänäänhän se oli, kun mä kävin kaupassa. Eilähän mä sit puhuin, että tänään kauppaa. No mutta, tässä oli kai tää vlogi. Tää oli nyt onneksi vähän lyhkäsempi. Ei tää liian pitkää. Höpinät on höpisty. Katellaan huomenna.